No niin, arvon kuulijat. Minulla on suuri kunnia saada mukaani tähän lähetykseen. Siis jo kerta kaikkiaan legendaarisen viikon promopaketin. Lauri Nieminen on ollut Pispalan radiossa toimivan viikon promopaketin kapteenina jo. Meneekö nyt, Lauri voi heti korjata, jos menee väärin, mutta eikö tämä ollut perjantaina 19. elokuuta 2016 tuli ensimmäinen ohjelma? Kyllä, aivan oikein. Loistavaa, taustatyö tehty. mutta siis mistä tässä on kyse, niin tämähän on ollut jo nähdäkseni lehdissäkin ja, tai jossain medioissa ainakin esillä, että on tosiaan Tampereella istuu kaveri, joka En istu Tampereella. Et istu Tampereella. No niin, heti ensimmäinen. En istu Tampereella. Missä Sastamalassa. Sastamala, selvä. Mutta ihan Vammalan keskusta. Niin just, no niin, kato heti meni. Seuraava taustatoimituskyssäri menikin sitten jo väärin. Anyway, olin kuitenkin sanomassa, että se Laurin ohjelmahan on saanut jo tunnettuutta siitä, että sinne lähettää varmaankin ennen kaikkea nämä pienemmät bändit uusimpia levyjänsä, ja Lauri soittaa täysin niitä ennakkoon kuuntelematta niitä lähetyksissä ja täten avaa bändeille siis ihan ovia oikeasti. Tai sitten tietenkin sulkee niitä ja sen mukaan, että mitä sieltä sattuu tulemaan, mutta tämä on niin mahtavan mainio konsepti, että oli ihan ehdottomasti otettava Lauri mukaan tähän kertomaan meille vähän, että mistä on kyse itse asiassa, kun on tämmöinen meikäläistä vähän kokeneempi juontaja ja musiikkikollega, niin Lauri tässä ikään kuin osallistuu myös vähän meidän tämän kuun lähetyksen juontoon ja sen musiikkikattauksen kasaamiseen. Anyway, kysytään Lauri nyt ihan ensimmäiseksi, että miten niin kuin päädyt ylipäänsä radioon, jos ei edes mietitä vielä tätä itse ohjelmaa, mutta mikä sut ikään kuin vei tämmöisen radiotyöskentelyn pariin? Tämä on mielenkiintoinen kysymys, koska mä oon miettinyt sitä samaa itse aika paljon. Ihan ensimmäiset nettiradiokokeilut mä tein 2006 ja se homma ei silloin oikein lähtenyt niin sanotusti, mutta sitten 2008 mä päädyin opiskelemaan Voijomaan opistolle Ylöjärvelle ja sen jälkeen aloitin säännölliset nettiradiolähetykset, koska koulu sytytti kipinän, niin säännöllinen nettiradio toi alkoi 2009 helmikuussa ja sitten 2009 marraskuussa siirryin nettiradiosta FM-taajuuksille. 2010 ohjelman nimi vaihtui. 2011 alkoi yhteistyö Radio Moreenin kanssa ja sillä tiellä ollaan edelleen. Et ohjelmia ja kanavia on, ei nyt 10, mutta ohjelmia on 4 ja kanavia on ehkä 5-6, en muista ihan tarkkaan. Eli nämä on siis toisin sanoen ohjelmia, jotka on edelleen niin kuin tämän viikon promopaketin ohessa niin kuin olemassa vai? Ei. Niin just. Nämä ohjelmat on loppunut ja viikon promopaketti syntyi niiden vanavedessä sitten. Okei. Okay. Ikään kuin korvaamaan niitä, mutta koko ajan vaan tehnyt sitä, että halunnut murtaa tätä en tunne, ei voi olla hyvä ajatusta ja soittaa niin kuin kaikkea mahdollista, mistä kukaan ei koskaan kuullutkaan. Sieltähän ne helmet yleensä löytyykin. Kyllä. Siis ajatus lähti siitä alun perin, että mä oon vuosikaudet kahlannut mikseri.nettiä. Ja kahlasin silloin aikanaan melkein päivittäin ja totesin, että ei perhana, että tämä musahan on laadukasta, mitä nämä kaverit tänne tekee. Ja sitten mä päätin, että no ruvetaan tekemään asialle jotain, että joku munkin kuulisi näitä kappaleita. Oliko se sun ihan se ensimmäinenkin, oliko se 2006 vai mitä sä sanoit, niin oliko tämäkin jo ikään kuin vähän niin kuin sen luontoinen ohjelma, mitä sä teit? Ihan täysin.
Joo. Et tavoite oli soittaa indie-musaa ja taustottaa. Ja otit sä sitten ihan, niin kuin käytit se mikseri.net ikään kuin semmoisena niin kuin alustana siinä niin kuin bändien löytämiseen, vai mistä sä löysit nämä sitten soitettavat? Mikseri.net oli yksi alusta sitten. Noise.fi teki hyvää työtä, nosti indie-nimiä esiin. Imperiumi.net on arvostellut demoja ihan valtavat määrät. Sieltä täältä pitkin nettiä. Niin just, eli ihan oikeaa toimittajan työtä. Ihan oikeaa toimittajan työtä 0 euron kuukausipalkalla. Niinpä, aivan. Nyt kun sä sanoit, että olisi tämä nyt te promopaketti on niin 4. ohjelma, jota sä oikeasti teet. Joo. Joo. Niin oliko nämä jotenkin, no tietenkin tässä viikon promopaketissa on tämä hyvin selkeä tämmöinen, että en ole kuullut ennen, mutta niin kuin, se jotenkin vangitsee niin kuin selkeästi myös kuuntelijan silleen, koska noita teillä kuitenkin riittää oikein hienosti noissa, mutta mitäs tämä sitten eroo ikään kuin noista sun aiemmista? Niin kuin nyt selkeästi tietenkin se, että sä niin kuin ihan hait niitä bändejä, kuuntelit etukäteen, mutta oliko näissä ikään kuin 3 aiemmassa ohjelmassa, mitkä idikset siinä oli tai niissä oli? Idea on ollut hyvin samantapainen koko ajan, mutta semmoisella erolla, että esimerkiksi varsinkin tämä Findie Taivas, mikä pyöri loppuajat OIFM:llä ja Radio Moreenissa Tampereella, niin siinä niin kuin, no ensinnäkin lähdetään nyt siitä liikkeelle, että taustotettiin aivan kaikki. Ja jos ei taustatietoa ollut, niin sitten levy jäi sinne, soitetaan joskus jonoon. Ja useinkaan näitä soitetaan joskus, levyjä ei koskaan soitettu. Ja se, että mä kuuntelin aivan joka ikisen levyn etukäteen, mitä mä sain. Ja jos 10 levystä 7 on semmosia, että niitä ei voi soittaa, ja sitten näistä 3-2 on taustatiedot, niin tämä prosentti on aika heikko. Jep. Elikkä se oli niin kuin, mä pyrin silloin Findie Taivas aikana siihen, että soitetaan laadukasta musiikkia, ja tästä musiikista osataan oikeasti kertoa jotain. Ja tämä rupesi tuntua jossain vaiheessa todella raskaalta ja turhauttavalta, koska ei vaan kerta kaikkiaan ollut, mistä puhua. Niin, joo. Et se saatekirje, että levy on vähän niin kuin sä veisit postiin kirjeen, missä ei ole vastaanottajan osoitetta. Niin, eli siis toisin sanoen ilmeisesti ikään kuin se ongelma oli se, että niin kuin bändi on niin kuin mahdollisesti tehnyt jopa oikein niin kuin hyvän, laadukkaan ja kenties hienon näköisenkin levyn, mutta sitten tavallaan ikään kuin se, niin kuin, ikään kuin se markkinointisteppi ikään kuin jotenkin puuttu siitä, vai miten sä koet sen? Joo, siis, no en mä tiedä markkinointi, mutta siis se, että tämä on vähän niin kuin, no tavallaan markkinointi kyllä, eli tämä on vähän niin kuin, että sä näet kaupassa uutuuskahvia. Hmm. Ja se kahvipaketti näyttää hyvältä, mutta sitten sä et saa maistaa sitä kahvia missään, vaan sun pitäisi ostaa se, sanotaan nyt vaikka 10 € luksuskahvi, joka on just tullut kauppaan. Sun pitäisi ostaa se niin kuin sikasäkissä. Sähän et osta sitä, jos sä oot fiksu, vaan saatat sen tutun ja semmoisen, mistä sä tiedät, että sä tykkäät, ja se maksaa 1/2 vähemmän. Niin. Tämä on vähän sama tilanne, että jos mulla on levy kädessä, mutta mä en tiedä siitä mitään, niin miten ihmeessä mä voin sen soittaa? Joo, niinpä. Mutta sitten lähtikö tästä ikään kuin se niin kuin ajatus sitten tähän viikon promopakettiin, että perhänä, että jos mä niin kuin en näistä niin kuin saa ikään kuin toimittajatyöni kautta info, tai sitten vastaavasti bändit ei lähetä mulle info, niin unohdetaan kaikki tämä, vaan niin kuin, sitten laitetaan vaan lättytiskiä soimaan ja katsotaan, mitä sieltä tulee. Joo, tämä on juurikin oikea tie, eli ohjelma-idea keksittiin 17. päivä elokuuta 2016. Ensimmäinen ohjelma kuultiin 19. elokuuta 2016. Ja tämä
kävi näin, että mä juttelin tuon kanavalla aloittaneen päätoimittajan kanssa puhelimessa, ja hän sitten mietti, hänellä oli Maida Vale-yhtyeen äänite kädessä omalla kotistudiollaan Hämeenkyrössä, ja hän mietti, että mitä ihmettä näillä promoilla tekee, kun näitä tulee koko ajan postiluukusta. Mä mietin ehkä 2 sekuntia ja heitin idean, että hetkinen, eikö me voitaisiin soittaa ne kaikki? Hän totesi, nyt on niin älytöntä, että aloitetaan heti. Ja seuraavana päivänä mä rupesin täysin pystymättästä tekemään ohjelmaa. Kaivoin Findietaivos-ajoilta jäämistöä, koska niitä promoja on edelleen soittamatta. Ja kasasin niistä jotakin ja siitä se sitten lähti. Täysin lapasesta. Kyllä, täysin lapasesta. No, 100 tykkääjää Facebookissa tuli aika äkkiä täyteen, mutta sitten kun rumban juttu tuli ulos, niin hypättiin 100-200 ihan parissa päivässä. Joo. Ja silloin niin kun, mä en laskenut ihan tarkkaan, mutta kyllä mä varmaan 30 kirjettä sain ihan pienen ajan sisällä, kun rumban juttu tuli pihalle. Et niitä tuli niin kun tänne ja sitten niitä meni sinne toiselle studiolle ja joka puolelle singahteli kirjeitä ja posti huutaa, että kirjeitä ei enää jaeta. Miten niin mukaan? Just, ja siis oliko nämä niinku kirjeitä ihan bändeiltä vai oliko nämä niinku muuten jopa median yhteydenottaja vai? Kirjeitä bändeiltä, siis joo. Levyjä. Niin just. Koska mä muistan itsekin, niinku, mä törmäsin tähän sun ohjelmaan siis varmaan jo 3 vuotta sitten tai jotain. Oli se, ja en tiedä, milloin se rumban artikkeli tuli, mutta mulla on semmoinen mielikuva, että niinku, todennäköisesti niihin aikoihin mä oon myös nähnyt jonkun jutun silleen, että siellä oikeasti Sastamalassa istuu kaveri, joka soittaa ihan mitä tahansa, ja Piispalan radiohan tämä on sitten, joka hoitaa kuuluvuuden, antaa aalla tälle. Milloin se rumban juttu tuli? Auta mua vähän. Huhtikuussa 2017. No niin, just se on... En muista päivämäärää tarkkaan, mutta... Joo, mutta sieltä tuli sitten ikään kuin semmoinen lisäsykäys. Onko näitä ollut enemmän, siis onko niinku rumban jälkeen joku vielä tarttunut? Tyrvään Sanomat tarttu heti rumbajutun jälkeen. Et ne niinku, se oli seuraavalla viikolla, tuli Tyrvään Sanomista toimittaja kylään. Ja Kokkola-lehti on tarttunut ja kulttuuriuutinen.kumpi se nyt oli, Fi vai Com, en muista, joka seuraa kulttuurielämää Pirkanmaan näkökulmasta, niin se teki musta jutun. Joo. Ja sitten mun on ehkä mahdollisesti tarkoitus mennä Tampereen pääkirjastoon puhumaan aiheesta jossain vaiheessa, mutta en tiedä milloin. Okei, onko se kaupungin toisin sanoen kutsumana? Siis tämä Tampereen kaupungin kirjaston musiikkiosaston pääjehu sanoi mulle, että tervetuloa. Niin just. Saa tulla puhumaan asiasta. Kyllä. Yleä on lähestynyt monta kertaa, mutta ne ei ole koskaan vastannut yhtään mihinkään. No, siinä et ole ainoa. Tunnetusti tai... tiedä tunnetusta, mutta ainakin omasta takaa on huomannut, että ne on myös kovin kranttuja. Mikä on sikäli mielenkiintoista, että kuitenkin ne sitten samaan aikaan tekee juttua jostain, mä en nyt muista radioaseman nimeä, mutta tämmöisestä tilapäisradiosta, että kaveri ostaa radiostudiolaitteita ja perustaa radioaseman kotiin ja 5 vuotta myöhemmin ne ilmoittaa, että niin, tämä loppu tämä kanava. Niin just. Se siitä. Jep. Ja mehän yleisradioveron kautta me kuitenkin maksetaan niin kuin siitä, että ne tekisi jossain vaiheessa jokaisesta kansalaisesta jutun. Eikö se vähän niin, että kuuluisi mennä? Mut toki mä oon Ylellä ollut, mutta ihan eri aiheesta. Aivan. Mut siis tahtoo sanoa, että kutsua linnanjuhliin ei ole vielä kerennyt tulemaan. Sitä odotellaan. Niin, no ei sitä rumpassa hehkutettua lomaosakettakaan ole näkynyt.
joka piti mulle myöntää, että ei kun se oli se rajoittamaton ranneke Särkänniemeen terveydellisin perustein, mutta ei ole sitäkään tullut. eikö se ollut se, se lainalaisuus, että julkisuus, paljon se antaa, mutta kaiken se vie. Kyllä. Radiotoiminta. Mitään se ei anna, rahat se vie. No mä luulen, että nyt on kyllä hyvin moni pieni bändi vahvasti eri mieltä sunkaan. Musta on aivan fantastisen erinomainen tää sun. No siis melkeinhän tätä niinku palveluksi ja niinku ennen kaikkea kulttuuriteoksaan tätä pitää jo ihan luonnehtia tätä sun ohjelmaa ja siis varmasti noita edellisiäkin. Joo, mutta sanoit just, että oot ollut Ylellä jostain muusta syystä haastattelusta. Mä en tiedä, liittyy sitä sitten sun omaan musiikkitoimintaan. Sulla on käsittääkseni myös oma bändi olemassa. Ei ole. Ei ole. Ei ole. On ollut. On ollut, okei. Okay. Niin just, näin päin. Elikkä... Oli vuonna 2006 ja no, bändin tilanne on se, että kuudesta jäsenestä minä olen ainoa, joka on hengissä. Ei, siis oikeasti kun näin? Joo. Siellä tuli kaikkea Jokelan kouluampumista ja muuta mukavaa. Häh? No herran jumala, nyt tuli niinku kerralla niinku ihan sysimustaa tietoa tähän näin. Mut okay. Että 4 biisiä saatiin koko historiamme aikana tehtyä alusta loppuun, mutta siihen se sitten loppui. Okei, okay, siis miten, sähän nyt et ole Jokelassa kuitenkaan päin ollut, vai oliko se siihen aikaan sitten jossain muualla? Tämä oli tämmöinen valtakunnallinen musiikkileiri Nakkilassa, Popjats-leiri. Joo. Ja siellä me tavattiin tämän porukan kanssa. Ja meistä kaikki asui ihan eri puolilla Suomea. Että tavallaan niin kun, me ei nähty kertaakaan sen musiikkileirin jälkeen, joka kesti 10 päivää. Mutta pidettiin tosi tiheästi yhteyttä ja suunniteltiin kaikkia juttuja. Mutta sitten tuli pakottavia esteitä eteen niin sanotusti. Okei. Ja mut siis kerkesittekö te tehdä myös ikään kuin jotain levitettyä musiikkia vai? No, ei sitä koskaan virallisesti julkaistu, joo, mutta kyllä me 4 biisiä saatiin aikaiseksi. Niin just. Että tää oli sellainen hauska tilanne, että me tavattiin toisemme torstaina ja sunnuntaina äänitettiin biisit. Oho. Tyhjästä. Että siinä niin kuin laulajat ja kitaristi sävelsi ja mä kirjoitin lyriikat ja sitten treenattiin lauantai-päivä ja sunnuntaina vedettiin purkkiin silleen, että meillä oli kokoonpano oli 2 kitaristia, basisti, rumpali, 2 laulajaa. Ja. Ja kaikki instrumentit on soitettu livenä, koska ei ollut aikaa hienostella ja molemmat laulajat laulu omat osuutensa livenä purkkiin. Ja sitten nämä vaan lyötiin kasaan ja sitten tuli mitä tuli. Mutta siis tuliko semmoista, että kehtaisit jossain vaiheessa soittaa esimerkiksi sun ohjelmassakin, että tämmöistä tuli? Olen mä joskus soittanutkin. Okei, okay, hieno homma. Mitä sä itse siis siinä soitit? Rumpuja. Okei, okay, niin sitten. Ja sen lisäksi kirjoitin lyriikat. Joo. Okei, okay, okei. Okay. Mutta siis tämä oli jo 2006, eikö niin? Joo. Joo. Ne on kyllä niinku mielettömiä. Mutta siis toisaalta tämähän on niinku erinomainen jotenkin muistutus siitä, että miten pieni maa tämä on ja miten tietenkin myös pienet nämä meidän musapiirit on tietysti mielessä, että et niinku tämmöinenkin tragedia niinku, sit totta kai on niinku ihmisiä, jotka on ollut siinä tai siihen kytköksissä, mutta tämä on tietenkin nyt jo tosi läheltä liippaa siinä mielessä. Mutta okei, jos sulla ei ikään kuin tässä ole niin kuin ollut semmoista omaa lehmää varsinaisesti ojassa, niin mua kiinnostaisi tuossa se, että mikä siinä on ollut
Tai oletko sä saanut niin kuin bändeiltä, sä sanoit, että sä oot saanut näitä kirjeitä varsinkin sen rumbajutun jälkeen, mutta onko bändeiltä tullut ihan niin kuin jotain niin kuin omaakin palautetta tästä sun toiminnasta? Kiitoksia levyjen soitosta vai onko se ollut jotain enemmänkin? Aika paljon on tullut kiitoksia levyjen soitosta, mutta sitten kolikon toinen puoli on se, että soittojonon pituudesta valitetaan tosi paljon. Eli koska se soittojono on pitkä, voin lähettää sulle vaikka kuvan jossain vaiheessa tämänhetkisestä soittojonosta. Ja niin sitten bändit valittaa siitä, että minkä takia soittoon pääsy kestää, minkä takia mä en venytä ohjelma-aikaa, miksi mä en tee useampaa ohjelmaa viikossa. Joku on sanonut, että tee joka päivä. Mä teen joka päivä heti, kun mä saan 1000 euroa kuukaudessa rahaa pankkitilille, jotta mun ei tarvitse tapella TE-toimiston kanssa. Jep, jep. Elikkä tää on ihan puhdas realiteetti. Mä jaksan ja tiedän omat voimavarani, mä jaksan tehdä sen 1,5 tuntia viikossa. Mutta jos se olisi vaikka tunti viikkoon, niin en tiedä kuinka kauan jaksaisi. Puhumattakaan siitä, että se olisi 2 tuntia viikossa. Kyllä. Ja siis se mikä tietenkin, tai minkä niin kuin bändit yleensä niin kuin nähdäkseni ihan vaan niin kuin innostuksissaan helposti niin kuin unohtaa sen, että nekin ihmiset, jotka tarjoaa näitä ikään kuin väyliä, joilla päästä ihmisten korville, niin nehän niin kuin usein, kun puhutaan NS-nimettömistä artisteista vielä, niin eihän ne siitä mitään niin kuin korvauksia saa. Eli se ei tavallaan ole samanlainen duuni kuin, että jos sä lähetät levys jonnekin Sonin A-R-ihmiselle ja sanot, että kuuntelepa tämä, että tämä on nyt se seuraava iso juttu, joka sun kannattaa ottaa haltuun. Niin sitten taas sulla on niin kuin selkeästi se, että tämä on tai varmaankin niin kuin rakkaan harrastuksen kautta niin kuin sellainen ikään kuin kasvanut juttu, ja sä oot osannut brändätä tämän hienosti ja niin kuin, teet loistavaa työtä, mutta sitten niin kuin päivän päätteeksi siitä ei kuitenkaan kukaan sulle käytännössä mitään maksa. Ei maksa, että meillä radiossa kukaan ei saa radion pyörittämisestä palkkaa. Että niin kun tätä tehdään täysin periaatteella rakkaudesta lajiin ja myöskin sillä periaatteella, että pyritään pitämään toiminta mahdollisimman halpana. Eli lähdetään nyt siitä liikkeelle, että kun eräs ohjelmantekijä tuossa kysyi, että missä meidän toimisto on, että hän voisi sinne tulla tekemään meidän sen oman juttuun. Sanoi, mikä toimisto, kerro mullekin, missä semmoinen on. Että tällä hetkellä mä istun kotona. Mä asun täällä, missä on mun studio. Niin. Ei ole mitään toimistoa, ei ole studiotiloa, ei ole mitään niin kuin tämmöistä. Niin, ja siis toisaalta sehän on tavallaan se hieno juttu, että, niin kuin, että sitä ei tavallaan sun ohjelmaa kuunnellessa tule edes ajatelleen, että Lauri nyt vetää sieltä, en mä tiedä, makkarinsa niin kuin Bermudan kolmiosta sieltä just sitä ohjelmaansa. Mutta nykyäänhän se on ikään kuin niin kuin siinä mielessä demokraattisempi se kenttä, että sä pystyt niin kuin tehdä semmoista hyvän kuulosta ohjelmaa ihan sieltä kotinurkista. Kyllä. Ja eikä se siis sinänsä ole edes kauhean kallista. Et toki nyt mulla on äänipöytä, joka maksaa uutena melkein 2000 euroa, mutta silloin kun mä aloitin, niin mulla oli 100 euron äänipöytä. Ja sitten sen jälkeen mulla oli, mä en tiedä minkä hintainen se oli se äänipöytä, mutta se löytyi jostain, kun mun veli teki silloin karaokehommia, niin se löysi sen jostain baarin nurkasta. Ja oli ilmeisesti roskiin menossa ja sitten mä tein sillä muutama vuoden. Niistä. Kunnes mä astin uuden äänipöydän, joka maksoi 400, että ei tää silleen niin kuin rahasta ole kiinni.
jätä pari baari-iltaa väliin ja osta Zoomin nauhuri ja ala tekemään ohjelmaa. Niinpä. Jostainhan se on lähettäviä, niin kuin, kuten tässä just huomataan, niin ei se ole tavallaan niin kuin siitä kiinni, että tarvitaan joku valtavan rahallinen satsaus, vaan se on hyvä idea ja niin kuin ikään kuin järkevää rahan käyttää sille, että mitä mä oikeasti tarvin, jotta tämän saa niin kuin pyörimään ja saadaan hyvä. Ja se on nimenomaan se idea ja se, että sä haluat tehdä, on se juttu. Ei se, että millä sä teet. Se, millä sä teet, tekninen osaaminen, kaikki tämä tulee sitten sen kokemuksen kautta. Ja jos sä haluat oikein halvalla päästä aloittaa, niin tänä päivänä se laite on tässä. Aivan. Niinpä. Kaikille, joilla ei ole kuva, Lauri näytti meille juuri puhelinta. Eli sillä pääsee alkuun jo, ja sillähän nykyään varmaan, niin kuin, en mä tiedä, sillä sanelimella varmaan suurin osa noista muusikoistakin ottaa ideoita nauhalle todennäköisesti. Että, todennäköisesti. Ja sitten jos sä haluat päästä vähän paremmin tekemään hommia ja enemmän äänenlaatua, niin Zoom H1 maksaa 100 €. Aivan. Ettei tää rahasta ole kiinni. Niinpä. Hei, itse asiassa keksin tässä just niin kuin aivan mahtavan aasinsillan, jonka mä haluan käyttää tässä ehdottomasti hyväkseni, niin että palataan siihen sun linnaan kutsumiseen, eli niin kuin Lauri on nähdäkseni, tai pikemminkin Sauli on velkaa Laurille, niin kyllä kutsu, nimittäin sähän laskit tuossa, että sulla tulisi 200 jaksoa rikki mennessä tässä joulukuun 4. päivä, eli just ennen itsenäisyyspäivää. Myös tässä. Kyllä. Mitä, monta jaksoa sä oot tehnyt tähän mennessä? Se on jotain 170 varmaan sitten suunnilleen. Suurin piirtein, en mä muista ihan tarkkaan. Sen mä muistan, että Mediamonitorissa oli juttu alkuvuodesta, kun tuli 150 ohjelmaa täyteen. Joo. Tällä konseptilla. Et tähän päälle sitten edeltäjä, se ensimmäinen kesti 25 jaksoa ja seuraava kesti jotain, ensimmäinen vaihe kesti jotain parikymmentä jaksoa ja sitten seuraava vaihe kesti 58 jaksoa, jos mä en ihan väärin muista, vai 59 jaksoa, että on tässä tehty. Joo, eikö siis, mä just rupesin tuossa miettimään, kun sä kerroit noista sun aiemmista nettiradio ja FM-radio hommista ja sitten lisäksi, tai et niin, etenkin tuossa Findia taivaassa oli sitten se, että ikään kuin, niin kuin meni tietysti mielessä hermot siihen, että oli niin hirveä homma ja nyt jos sanot, että tähän viikon promopakettiin on tietenkin tulijoita enemmän kuin mitenkään kerkeä ottaa ja sitten taas niin kuin bändit on kärsimättömiä ja silleen, niin sä oot kuitenkin jaksanut tehdä tätä sitten, heitetään nyt tässä 170 jaksoa jo ja niin kuin selkeästi tavoitteena on 200 jaksoa, niin sulle ei ole toisin sanoen tullut semmoista samanlaista, että, niin kuin, että eihän tästä nyt niin kuin ole mihinkään tai, niin kuin, tai ei niin, vaan silleen, että enhän mä niin kuin jaksa enää. Niin kuin. Tämä on ajattelutavan muutos. Eli kun Findia taivas aikana mulla oli se parisataa levyä on ehkä vähän liioittelua, mutta 150 levyä kuuntelematta. Ja sitten mulla oli kaksi erillistä laatikkoa, oli soita ensin laatikko ja soita joskus laatikko. Ja tämä soita joskus laatikko oli semmoinen, että mä en ollut kummankaan laatikon sisältöä kuunnellut. Ja niiden määrä kasvoja. Ne oli saatekirjattomia levyjä suurin osa. Tai sitten siellä oli jotain todella, todella rankkaa heviä tai iskelmää. Ja siinä oli kaksi genreä, mitä mä en suostunut ohjelmaan jottaan, koska mun mielestä ne ei kuulu. No tavallaan joo, indie-musiikki määrittelee nyt indie sitten, mutta mä halusin pitää sen vähän vahingossa rock- ja pop-ohjelmana. Ja nyt sitten viikon promopaketin tiimoilta on levyjä vinot jonossa, mutta ei stressaa.
Ihan sama, ei kiinnosta. Soittojonoa puretaan kerta viikkoa ja sillä hyvä. Joo, juuri näin. Jos jonkun artistin soittoon pääseminen venyy, niin no, maksa palkkaa, niin mietit. Sitten kun niin. Summa on tarpeeksi iso, niin mä harkitsen, että päästäkö soittojonon ohi. Sehän on sama kuin noista... Niin kuin noin digijakelupalvelut on tommosia samantapaisia silleen, tai siis kyllähän sä niin kuin Spotifyhin biisin saat vaikka niin kuin parin tunnin päästä, kunhan niin kuin rahasumma on oikein kokoinen, niin kyllä rahalla saa. Näinhän se on. Kyllä. Ja siis ei, ohjelmaan mukaan pääseminen ei maksa mitään. Niin. Muuta kuin sen, että pistät sen levyn postiin, mutta tämä, että... Rahalla on soittojonon ohi. Mä en toteuttanut sitä, koska mä luulen, että joku suuttuisi aiheesta. Mutta siis realiteetti on se, että mä tiedän omat voimavarani, mä tiedän, mitä mä jaksan tehdä, niin mun mielestä on kohtuutonta, että multa vaadittaisiin esimerkiksi tuntia viikossa, jos mä en itse saa sitten mitään. Niin, niinpä. Mä en ole itsekäs, mä oon realisti. Joo, ja sehän on niin kuin, just jos tavallaan, sähän... teet niin kuin kulttuuritekoa pitkäjaksoista, niin sitä ei niin kuin nähdäkseni, tai no kyllähän sulta voi sitten niin kuin vaatia enemmän panostusta siinä vaiheessa, kun niin kuin sulle joku jotain maksaakin, ja niin kauan kuin se on niin kuin vain kulttuuriteko, niin se on ihan samalla lailla kuin, no bändithän sen tuntee melkein parhaiten, että on vaan niitä keikkoja, joita sulle tarjotaan, ja sitten sä voit miettiä, että, niin kuin, että mennäkö tuonne soittamaan nyt ilman palkkaa, että onko tämä sitten semmoinen niin kuin meille kannattava tai niin kuin jostain hyvästä syystä kulttuuriteko, joka me voidaan tässä nyt tehdä, vai ei. Mutta et, niin kuin sun tapauksessahan tämä on ihan selkeä, että tämä on semmoinen juttu, jota sä haluat ikään kuin sun normaalin elämän ohella niin kuin tarjota Suomen indie-kentälle, pienten bändien kentälle. Kyllä, ja yksi, mikä mua ajaa tähän, on se, että varsinkin kaupallisten radioiden, Nelosen, Bauer Median, nämä soittolistat, niin mä oon laskeskellut, että jos mä tuplaisin ohjelma-ajan, niin mä soittaisin vuoden aikana enemmän eri biisejä kuin Nelosen ja Bauer Median isot kanavat soittaa samoja. Niinpä. Ja siis tämähän se just on. Elikkä niin kuin toi Suomen pienten bändien, pienten artistien kenttä on niin kertakaikkiaan valtava, ja mun mielestä siitä pitäisi niin kuin olla äärimmäisen ylpeä ja nähdä siinä niin paljon enemmän potentiaalia kuin mitä siitä jotenkin ikään kuin nyt saadaan ulos. Eli tällä hetkellä niin kuin just kun on noi valtamediat, jotka dominoi sitä, että mikä radiossa soi. Ja sitten taas niin kuin ihmetellään sitä, no miksei esimerkiksi mikään näistä meidän bändeistä breikkaa ulkomailla. Se on ihan vaan se, että niin kuin sinne uskalletaan ottaa vaan sille 2-3 bändiä, joita sitten ikään kuin työnnetään sinne ulkomaille sille kunnolla. Et koitetaan näitä. Niin kuin mun mielestä tämä Suomen musiikin jotenkin tämä pooli, mistä nämä kaikki bändit tulee, niin on A, ihan hirveän laadukas ja niin kuin B, ihan äärettömän laaja. Et ja senhän sä nyt varmaan tiedät melkein paremmin kuin kukaan muu, että sun levykasat vaan kasvaa. Ja... Kyllä. Ja mun mielestä tämä ongelma, että kun radiot soittaa samoja biisejä ja siellä on se soittolista, niin mä en tavallaan ihmettele, että niillä on ne soittolistat, koska no, tässä on kuullut kaiken näköistä parin 3 vuoden aikana, mutta se, että kyllä se repertuaari radiossa saisi olla huomattavan paljon laajempi. Ja niin kuin yhden kaverin kanssa tuossa keskusteltiin, kun eräs muusikko tuttu avautui siitä, että yksi ulkomailla toimiva kotimainen radiokanava, jätetään nimi mainitsematta, niin tarjosi palvelua, että niin kuin rahaa vastaan saat itsellesi 30 sekunnin esittelyn,
ja sen, että sun biisi soi. Eli käytännössä niin kuin radiomainoksen. Kyllä. No, ei hän sitä ostanut, mutta siis tämä artisti oli sitä mieltä, että radio tekee väärin, kun radio haluaa rahaa siitä, että sinne pääsee soittamaan. Ja hän ei paljastanut sitä, että siihen eteen saa esittelyn, eli käytännössä 30 sekunnin mainoksen siitä biisistä, jolle sä ostat soittoaikaa. Joo. Niin mun mielestä ei tässä ole radion näkökulmasta mitään väärää. Sen sijaan siinä on vääryys, että artisti yrittää kävellä radion toimittajan varpaille ja sanoo, että soita mua. Niin. Et mitä väärää on siinä, että radioasema haluaa korvauksen tekemästään työstä? Niin. Näin se on. Okei. Nyt ikään kuin vähän niin kuin hypitään, tai en mä tiedä, hypitäänkö. Et tässä niin kuin sun ohjelmassahan on periaatteessa, sä oot arvioinut tässä, että niin kuin per jakso on toi 8000 suunnilleen kuuntelijaa, mikä tekee, tai onko toi sitten niin kuin tämän ihan koko Pispalan radion kuulijakunta on toi 30 000 sitten viikossa vai? Se on arvio. Joo. Niin. Noin 30 000 viikossa. Ja tiedossa on, että melko moni, joka kanava löytää, jää sille kanavalle. Tämä on todella koukuttava formaatti soittaa vanhoja äänilevyjä, joka niin. Sekin on itse asiassa mun ideani. Kyllä. Ja siis tuosta pitikin just niin kuin kysyä sulta, että kun sä mainitsit, että siinä Findia taivassa ohjelmassa, että ikään kuin, tai sä rajasit siinä vähän sitä niin kuin musiikin kenttää, ja nyt et räjähdä vielä musiikin määrään, et rajaa sitä ikään kuin genreä ollenkaan, eli todennäköisesti nyt just nuo iskelmät ja niin kuin mustimmat mahdolliset metallit, mitä sulle on lähetelty, niin on kuitenkin soinut, niin onko sulla tullut semmoista itsellä semmoista, hei perhänä, että onhan tämä niinku, osa tästä kamasta on ihan hyvä, vai kehtaako sulla olla niinku mielipidettä ylipäätänsä siitä kamasta, mikä siellä soi, vai mikä asenne sulla ikään kuin siihen, niinku, että sähän oot kuitenkin, sä oot niinku ite myös soittanut rumpoja ja niinku kuunnellut enemmän musaa kuin varmaan monikaan niin kuin meistä, jotka tässä että, tätäkin kuuntelee ja katselee, niin varmaan sulla joku mielipide kuitenkin näistä on, mitä sulla siellä soi. On, mulla on mielipide, mutta mä en paljasta sitä. itse asiassa siis tässä on semmoinen mielenkiintoinen homma, että jos verrataan tätä ohjelmaa ja Findietaivasta, niin Findietaivasta, joilta mä muistan edelleen, en päivämäärän tarkalleen, mitä mä oon milloinkin soittanut, mutta mä muistan, mitä mä oon milloinkin soittanut. Nyt jos sä kysyisit multa, että mitä soi viime perjantaina, niin mä en osaisi vastata. Eli ne ei todellakaan jää mieleen tässä ne artistit. Sitten siellä on muutamia, jotka on silleen, hei, tää oli hyvä, tää jäi mieleen. Mutta niitä on siis ihan, jos 100 artistista löytyy 3, niin se on aika hyvin. Okei. Eli niitä on todella vähän. Joo. Mutta sulla on todennäköisesti myös niinku musamaku, niinku kaiken tämän musan kuultuasi myös sille jo ikään kuin tappiinsa viritetty, että niinku, et pitääkin olla vähän jotain niinku erikoisempaa. Joo, tai ja sitten tässä on käynyt sellainen mielenkiintoinen homma, että nyt ei niin kuin, siis sen pitää olla todella, todella hyvä, jotta se kiinnostaa. Joo. Et mä en jaksa kiinnostua keskivertoartisteista. Kyllä, siis niin kuin täysin ymmärrettävää, että jos se niin kuin musan määrä on aivan valtava, niin totta kai siinä ikään kuin, niin kuin tulee semmoinen luontainen karsinta siihen, että mitä jaksaa. Mutta okei, sä toisin sanoen niin kuin meet ihan tuolla asenteella, että
kaikessa hiljaisuudessa laitan nämä 300 muistiin silleen itselleni, että näitä voisin kuunnella enemmänkin, ja sitten niin kuin, näistä muista en niin kuin mainitsi sen kummemmin, että kyllä. Ei nyt itsellesi puhuta, koska sehän niin kuin, jälleen kerran, kun tämä on sun ohjelma, niin sullahan olisi ihan tämä niin kuin mahdollisuus ikään kuin jonkinnäköiseen arvosteluun tai silleen, mutta sä oot selkeästi ottanut sen linjan, että ei, kun tämä pointti on nyt just nimenomaan ikään kuin tuoda tätä musiikin valtavaa rikkautta esille, ja sitten taas toisaalta, että en mä tiedä, nyt saatan laittaa sanoja sun suuhun, niin korjaa, jos se on väärässä, mutta varmaan myös ideana vähän niin kuin se, että sun mielipide on kuitenkin vaan niin kuin sun mielipide, että muodostakaa ihmiset omanne, että tässä on mistä valita. Ei, kun ideana on se, että mulla ei ole mielipidettä. Ja aivan, mä koetan kutitella sitä tästä vähän silleen esille. Eli siis tässä lähdetään siitä ajatuksesta, että mä oon, niin kun, että kuulija muodostaa sen mielipiteen siitä musiikista. Kyllä. Eli mä itse en muodosta mitään mielipidettä. Tässä ei, mä en tee levyraatia, mä soitan musiikkia. Eli tämä ei niin kun, tässä ja Ex Youth Gone Wildin podcastissa on se ero, että sinä sanot, että tämä biisi kuulosti erittäin hyvältä omaan korvaan, ja tämän bändin kava kuulosti erittäin hyvältä omaan korvaan. Mä en toimi näin. Mä en sano, että tämä oli hyvä. Mä sanon, mitä saatekirjassa lukee. Niin, no siitä tulee aina niin kuin siinä juontaessa, että ai niin, mutta nyt mä en tuosta edellisestä sanonut, että hei, toikin biisi oli mun mielestä hyvä. Että, niin kuin, että ottikaa se edellinen, tiedätkö, nokkiin sen silleen, jos ei muista. Saattaa niinku tehdä vahingossa itsellensä niinku ihan vihamiehiä, vaikka ihan hyvällä asialla onkin. Mutta Joo, mä ymmärrän ton ihan täysin, mutta mä en halua lähteä sille tielle. Ja se on tämän koko ohjelman yksi niinku ajatuksista, että tässä ei sanota, oliko se hyvä, se mielipide on kuulijan päässä. Kyllä. Kyllä. Se. Niin ja siis toisaalta, kun sähän et ole tavallaan tehnyt sitä niin kuin etukäteen sitä kuuntelua, niin tavallaan jokaiselle on selvää, että nyt niin kuin todennäköisesti täältä tulee niin kuin, mahdollisesti paljonkin kamaa, joka ei nyt Laurin mielestä ole ihan niin kuin sen niin kuin omassa levyhyllyssä roikkuvaa kamaa. Ei ole. Miten niin postilla ei ole töitä? toi on sun levyhylly vai? Toi on se soittamattomien levyjen. Siinä on pari lisää. Jälleen kerran, eli ne, jotka ei tätä YouTubessa kato, vaan kuuntelee pelkästään, niin en mä tiedä, noin pitää ehkä vaan laittaa johonkin esille noin kuvat. Että siinä kyllä. Niin kun mä voin lähettää ne sulle. No niin, just. Siinä oli kyllä aika täydennäköistä hyllyä. Tuo alempi kuva, siinä oli vain osa. Se on tilanjakaja, jossa nuo levyt on aivan, no ei se aivan täynnä ole, mutta se on täynnä. On se, niin just. Okei, mutta tostahan me nyt vähitellen siirrytään ikään kuin näihin, kun me haluttiin nyt sulta tietenkin nimenomaan. Meillähän nyt Päijät-Häme, Kanta-Häme ja Keski-Suomi jakso käynnissä, niin vähän niin kuin noilta maakuntaseuduilta, niin saada sun tämmöiset nämä niin kuin 300 bändit ikään kuin tähän mukaan, jotka oikeasti on jäänyt silleen mieleen, ja mä olisin tässä niin kuin ekaksi laittanut soimaan ton sun tämän sun kuoron, niin kuin Kipinät kuoro biisi on poikkeustilassa. Haluatko sä juontaa tämän jotenkin sisään? Miten tämä on jäänyt sulle mieleen? Tämä on sikäli mielenkiintoinen tapaus, että kappale syntyi ihan muutamassa päivässä. En muista, oliko se noin viikko. Ja tämä syntyi siten, että kuoron johtaja rupesi katsoa uutisia, luki uutisia tästä uudesta tilanteesta, mikä Suomessa on. Ja sit näiden uutisten pohjalta hän teki sanat, sävelsi biisin, ja tämä biisi on tehty siten, että nämä kuorolaiset ei ole kukaan ollut samassa tilassa,
vaan kaikki on äänittänyt ne omat osuutensa itse niillä laitteilla, mitä niillä sattuu olemaan käsillä, ja sen jälkeen näistä klipeistä on kasattu kappale. Mun mielestä tämä tapa tehdä on jo niin poikkeuksellista, että pakkohan se oli nostaa esiin. Ja tämä itse asiassa taitaa olla, ei ole ainoa, mulla on yksi jouluaiheinen kuorolevy, mutta tämä on toinen kuorokappale, joka mulla ei ole koskaan toimitettu. Niin, jos se ei jää mieleen, niin se olisi kummallista. Ymmärrän hyvin. Ja tämä on myös ensimmäinen kuorokappale, joka meidän lähetyksessämme soi. Sano vielä, Lauri, mistä nämä oli kotosi tämä meidän Kipinät-kuoro? Jyväskylä. Jyväskylästä Kipinät-kuoro ja Poikkeustilassa. Sua altistaa, jos etäisyys ahdistaa, niin muista, tää ei oo ikuista. Nyt ei parane, mitä vastaan sanoo, ei, ei saa mennä ulos. Jos ei oo pakko, niin jäänhän paikoilleen. Hei, jos voit, niin jäänhän kotiin. Meidän on oltava vahvoja ja heikompia suojella. Sillä nyt jos koskaan ollaan poikkeustilassa. Ethän on peloissa. Tää yhdessä voitetaan. Ja muista, tää on yhteisön parhaaksi. Niin otahan chillisti. Nyt ei parane, mitä vastaan sanoo. Ei, ei saa mennä ulos. Jos ei oo pakko, niin jäädhän paikoilleen. Hei, jos voit, niin jäädhän kotiin. Meidän on oltava vahvoja ja heikompia suojella. Sillä nyt jos koskaan ollaan poikkeustilassa. Otetaanpa sitten tämä Oriental Jam ja Obedient and Hideous seuraavaksi tähän käsittelyyn. Joo, se sopii. Eli sä just kerkisit tuossa sanomaan, että laulajankaan tuli juteltua akustoinnista, eli ymmärsinkö mä oikein, että onko tämä koko levy sitten äänitetty siellä laulajan kotona, vai onko rummut kuitenkin jossain muualla, satutko tietämään? Jos mä en ihan väärin muista, niin koko levy on tehty täysin itsenäisesti bändin toimesta. Joo. Niin kuin äänitetty. Miksauksessa on saatettu käyttää ulkopuolista apua. Mulla se levy ei ole nyt kädessä, niin mä en pysty tarkistamaan asiaa, mutta hyvin paljon on tehty itsenäisesti, sanotaan näin. Kyllä. Ja tämäkin bändi oli Jyväskylästä, eikö niin? Kyllä. Joo. Jyväskylässä ollaan edelleen. Levyn julkaisuvuosi oli mun muistaakseni 2008. Okei. Okay. Eli niin kuin Blast from the Past.
Kyllä, tämä kipinät kuoro on lukuun ottamatta, tämä koko paketti on Blast from the Past. Sanois, mikä sul jäi, tai minkä takia tämä jäi mieleen, tämä Oriental Jam Bandi? Se, siis mun mielestä heillä on todella upeita harmonioita kappaleissa, ja mun mielestä se on hyvin, vaikka se on tavallaan tätä niin sanottua massaa, mutta ne tekee jotain eri tavalla, ja se jotain kuulostaa mun korvaani siltä, että jos bändi on kasassa ja jos ne tekee vielä lisää musaa, niin heistä kuullaan. Kyllä. Se on todella, todella taidokkaasti tehtyä musiikkia. Okei, lähdetään kuuntelemaan tota Laurin favoritti 12 vuoden takaa, Oriental Jam ja Obedient and Hideous. Ok, otetaan tähän Laurin kanssa käsittelyyn kolmas Laurin valitsema artisti nimeltään The Indigo, myöskin Jyväskylästä. Kyllä. Ja muistatko yhtään monen kuin vuoden takaa tämä on sattunut sulle tarttumaan?
käteen. Mikä sen biisin nimi oli? Biisin nimi on Where the Willows Weep. Se on itse asiassa hyvinkin tuore. Se on mun muistaakseni 2015. Niin just. Eli suhteellisen tuore. No, suhteellisen tuore kyllä. Ja tämä bändi jäi sulle sitten mieleen syystä, että... Se on itse asiassa jäänyt hyvin pitkältä ajalta mieleen, että mä oon heidän kanssa ollut yhteyksissä kohta 10 vuotta. Ja kun he julkaisi toisen pitkäsoittonsa vuonna 2013, niin mä olin sillä keikalla myymässä levyjä. Okei. Ja sitten myöhemmin mä järjestin heille yhden privaattikeikan. Okei. Sä oot ollut ikään kuin, niin kuin bändin kehityksessä ihan oikeasti mukana. Kyllä. Luomassa. Ja tässä nyt on meidän ilomme antaa bändille vielä lisää valokeilaa näin niin kuin omasta puolestamme. Kuulemme seuraavaksi The Indigo ja Where the Willows Weep. Ok. Täällä ollaan edelleen Laurin kanssa ja Laurin parhaimmistoa tuolta Päijät ja Kanta-Hämeestä sekä Keski-Suomesta ollaan kuultu, tai pikemminkin tähän mennessä nimenomaan tuolta Keski-Suomesta
Mutta kyllä sieltä Hämeestäkin Laurille tarttu bändi Messi, joka on ihan ehdottoman kuulemisen arvoinen. Kerros meille tästä vähän sitten, Lauri, lisää. Se olisi mielenkiintoista tietää, mitä bändille kuuluu nykyään, koska tämä kappale on melkoisen monen vuoden takaa. Ja kyseessä on yhtyeen nimeltä Helion, Hämeenlinnasta kotoisin. Ja mun muistaakseni bändin tarina alkoi jo vuonna 1995. Aivan. Eli hyvin, hyvin kaukaa laulajavaihdoksia ja muuta jäsenvaihdosta on matkan varrelle mahtunut. Ja tämä nyt valittu kappale on mun muistaakseni vuodelta 2007. Joo, mä muistan, sä laitoit mulle tähän itse asiassa linkin, niin se oli vielä Mixerin sivuilla, jota ei nykyään enää niin usein näkään. Ei näin. Että ne on jäänyt sinne. Siellä on moni kommentoinutkin heidän sivulleensa, että niin, ikinä lisää biisejä, että aivan tajuttoman kovaa kamaa. Kyllä, siis. On ihan samoin linja, kun sä laitat mulle linkin ja pistin soimaan, niin mä olin silleen, hetkinen, kuin vanhaa kamaa tää, siis, siis tämähän ei ole uutta, mutta oli ihan silleen, että tämähän on ihan tässä tämä touhu, että missä tämä bändi on, ja niin kuin sanoit, ei ole vissiin kuulunut enää vähän aikaa. Jos mä en väärin muista, niin he soitti toistaiseksi viimeisen keikkaansa Vanajafesteillä vuonna 2009. Just, okei. Okay. Se on oikein harmi paikka. Se oli ensimmäinen kerta, kun kyseinen festari järjestettiin, ja seuraavana vuonna siellä ei ollut tilaa indien musiikille. Just, okei. Okay. Että siitäkin tuli tämmöinen, soitetaan kaikkea mahdollista, mikä on pinnalla, että tarjotaan heille live-esiintymismahdollisuuksia, tietysti. Joo, se on rankkaa hommaa, tuommoisen festarin järjestäminen niin kuin nimenomaan ikään kuin vähän niin kuin pienten bändien ehdoilla, kun se on niin semmoinen, se on ihan eri keskustelu, ei oteta sitä tähän näin, mutta joo, siis ymmärrän kyllä festareitakin siinä, että jostain ne kulut on katettava, mutta se on taas toisaalta tämmöisten niin kuin äärimmäisen hienojen bändien, niin kuin me kohta tullaan kuulemaan tämän Helionin tapauksessa, niin se on todella harmi, että tähän ei ole kukaan vielä keksinyt semmoista niin kuin loistavan toimivaa juttua. Tai ehkä on, mutta me ei olla vielä kuultu siitä. Sehän... Ehkä koronavirus korjaa tilanteen. Se olisi ihanaa. Nimittäin kun nyt bändit on tehnyt näitä striimikeikkoja, niin kohta meillä on striimifestarit. No sähän sen sanot, joo. Että bändit, tehkää striimifestarit. 10 yhtyettä saman päivän aikana, kiitos. Nimenomaan. Ja Lauri voi suositella sinne bändejä tai tulla voidaan vaikka mennä juontamaan se. Kyllä, juontetaan se kimpas. Juuri nimenomaan näin. Okei, okay. Ja ehkä me saadaan Helionin kaveritkin vielä niin kuin houkuteltua mukaan. Sehän, hei, nythän tämä rupeaa tästä äitellä selkenemään. Nyt meillä on jo suunnitelma. Kyllä. Okei. Okay. Haluaisitko sanoa tästä kappaleesta vielä jotain erikseen vai laitetaanko vaan soimaan? Pistetään soimaan. Eli tässä teille Helion Hämeenlinnasta ja Devil's Tattoo.
Okei. Siinä olisi ollut ne biisit. Nyt tässä ei oikein, mulla on jo reilu tunnin verran täällä turistun. Niin Harvinaista. Viikon promopaketti, kun kestäisi tunnin, niin kaikki olisi kanavalta. No siinä ei varmaan myöskään ihan näin paljon tämmöistä niin kuin äijien lätinää siinä, vaan niin kuin enemmän musaa. Silloin kun mä täytin 30 viime lokakuussa, niin viikon promopaketti kesti 2 tuntia 5 minuuttia. Ohjelmassa kuultiin 30 eri yhtyeen musiikkia. Vau. Wow. No siinä teille taas kulttuuriteko perään. Siinä oli tekemisen meininki. Mä totesin, että se ohjelma ei tule kestää jatkossa 2 tuntia. Koska kaikki näistä 30 oli semmoisia, että mä pystyin taustottamaan ne. Ja sen tekemiseen meni aivan törkeen kauan aikaa. Ja sen lisäksi siinä kohtaa, kun mä koitin siirtää sitä tuonne päästudiolle, niin se yhteys katkesi varmaan 4 kertaa. Niin just. Elikkä ei, mä en ole valmis pidentämään sitä. Tunti olisi ihan ehdottomasti maksimi. Joo, ei, niin kuin 30 niin. Siis vähän niin kuin, tai itse koitan saada tämän niin kuin oman podcastini pyörimään jossain niin kuin 10 bändin tietämillä suunnille, että, koska se on ihan uskomaton homma sitten, niin kuin se menee sen yli, niin videoiden editointi ja audiokäsittely. No onneksi ei tule video. Niin, no se on myös vähän semmoinen, että niinku sitten itse kiroilee sille, no niin, sä lähit sitten tohon touhun kanssa. Nyt siitä on paha päästä pois. Niin. Joo, niin kuin omaa kuoppaa se kaivaa. Niin. En mä tiedä, mä en ole, joku on sanonut, että striimaa YouTubessa, striimaa Instassa, tee sitä, tee tätä. Ensinnäkään mä en saa striimata Instagramissa tai missään muuallakaan, koska siinä on musiikkia. Jep. Ja radion teosto- ja Gramex-sopimukset ei kata sitä, että se jaetaan muualla kuin radiossa. Mm. Sitä ei saa jakaa edes radion kotisivuilla jälkikäteen. Aivan. Koska siitä pitäisi maksaa lisää, ja semmoisia rahoja ei ole. Joo, ei, se on, niin kuin sanoit jo tuossa, että se on hyvin pienen budjetin operaatio. Teosto sanoisi, että jaa pois, ihan sama, Gramex haluaisi 200 euroa kuussa. Niin just. Sori. Eräs musiikkimarkkinointia tekevä kaveri sanoi mulle, että no pikkurahaa, kyllä sä semmoisille sponsorit löydä. Jos mä löytäisin sponsoreita ja ne maksaisi 200, niin mieluummin mä pidän sen rahan itse, kun annan Gramexiin. Jotain rahallista kiitostakin. Silleen, että saa säästettyä rahat vaikka sitten siihen seuraavaan mikseriossa jossain vaiheessa tarpeen. Nimenomaan. Jep. Hei Lauri, tää oli ihan mahtavaa. Paljon kiitoksia, että niin kuin löysit aikaa kaiket sen musan kuuntelemisen keskeltä. Tätä meidänkin lähetystä varten ja toivotaan, että kutsu linnaan tulee ja 200 jakson kunniaksi, eiks niin? En mä. Toivo on mennyt, tilalla on realismia. No siis ihan realistisesti ajateltuna, niin ei tällä, vaikka moni sanoo, että tällä on tilausta ja vaikka mitä, niin se on aika vähän, että tällä on tilausta, kun tästä ei saa mitään. Ja se on ihan fakta, että eihän tämmöiselle konseptille, niin eihän kukaan ole niin hullu, että rupeisi mainostamaan. Joo. Et ei tässä niin kuin, ei todellakaan juosta rahan perässä, että jos juostas, niin tämä ei olisi koskaan alkanut. Niin just, niinpä. Että en mä tiedä, päässä on vikaa nyt ihan. Tuossa vähän ennen koronapommia todettiin, että päässä on vikaa ihan oikeasti. Niin ehkä se sitten kulminoituu siinä, että tekee kaikkea tyhmää. Tai ehkä siinä onkin jotenkin pelkästään se vialla, että niin kuin on erehtynyt tekemään liikaa hyvää. Ehkä, en tiedä. Tämä olisi niin kuin mun
tota, lääkärin lausunto, jos se ketään kiinnostaisi. Okei, hyvä on. Hei, tota, Lauri, paljon paljon kiitoksia tästä. Ja, tota... Mä oon pyrkinyt ajattelemaan tämän nykyään hauskanpitona. Ja sitten kun tulee näitä semmoisia, että ei omat korvat meinaa kestää, niin mä lohduttaudun sillä, että no, enpähän ole ainoa, joka kärsii. No niin just. Että eiköhän siellä muutama muukin kuuntele. Vaikka ei kuuntelekaan silloin, kun ohjelmaa tehdään, mutta se nyt on ihan hyvä asia. Aivan. Ei viitti päästää ulos ihan mitä sattuu. Kuuntelijoita kuitenkin riittää. Että on, eikö tota... Tämäkin on meidän radiossa hauskaa. Me ei tehdä mitään suoraa. Joo. Paitsi, no, seurakuntien jutut tulee suorana, mutta siis noin periaatteessa kaikki ohjelmat, mitä tulee, on etukäteen äänitetty. Joo, niinpä. Eli kaikki mokat ja muut, ei semmoisia jää sinne. Jos jää, niin sitten se on tekijän oma vika. Näinpä. Hei, tota, mä rupean jatkelemaan noita työpuolen juttuja. Paljon kiitoksia, Lauri, tästä. Ja viikon promopaketti taas ensi perjantaina. Kyllä. Aina näin. Joka perjantai. Tosin, no, nyt en tiedä, että alkaako uusinnat vai tuleeko uusia ohjelmia. Okei. Okay. Viime kesänä kuunneltiin uusintoja joka arkipäivä. Sanois muuten vielä se sun Facebook-sivu, eikö se ole, onko se ihan vaan niin kuin facebook.com? facebook.com/viikonpromopaketti. Ja sitä kautta niin kuin sitten pääsee kaikkiin tietoihin kiinni, jotka tarvii, jotta Laurilla voi lähettää. Kyllä, leviä. Sieltä löytyy yhteystiedot ja voi laittaa viestiä ja sähköpostia voi laittaa osoitteeseen promopaketti@gmail.com ja löytyy myöskin Instagramista. No niin. Että siinä on kanavia. Seuratkaa. Niin nimenomaan. Seuratkaa, tukekaa, koska käytännössä tuette sillä itseänne. Ja sehän tässä on se pointti. Kyllä. Paljon kiitoksia, Lauri Nieminen, viikon promopaketista. Kiitos itsellesi.